Siinäpäs on pikkuisen lipsakampi johtotähti. Siellä se on tähti keulalla. Mitäs olette mieltä? Passoisko ajella tuommosella? Ei nämäkään kulkuneuvot yhtään pöllömpiä ole. Tosin Mersulla mä ehkä osaisin ajaa. Mutta näillä en. Ukko ja Osmo ovat vaikeita ajettavia. Joo. Se olisi tosissaan maanantai. Uusi viikko ja vanhat kujeet. Voi mitenkä se menee. Tulin tässä vähän happihyppelyllä tänne sataman syövereihin. Ei kyllä oikein voi moittia ilmaa. Vai voiko teidän mielestänne? Aika helkutin upea ilma on kyllä. Kyllä. Ukko on siinä. Ravintola, aurinkokansi. Oi oi, näkeekö minun vanhat silmäni oikein? Onko siellä häppää? Taitaa siellä olla. Maksimissaan 72 henkilöä. Mutta eihän sä tämän kummempia. Minä tässä jatkan vähän happihyppelyä vielä. Näin upeana maanantai-päivänä. On kyllä erittäin upea ilma. Katsellaan tuossa iltapäivän aikana, jos sitä vaikka jonkunlaista ruokavideon tynkää tulisi. Mulla mielessä on, jos kokkailisi hieman erään aika suomalaisittain aika ison pitkäaikaisen tubettajan ruokavinkkejä. Enhän minä nyt tietenkään osaa aivan juuri sillä lailla tehdä kuin tämä itse maestro, mutta jos edes vähän sinne päin. Niitä ei kovin montaa vaihtoehtoa ole. Lahden seudulla vaikuttaa, ymmärtääkseni. Kyllä, mutta tällä erää näihin kauniisiin, upeisiin, komeisiin kuviin ja tunnelmiin. Moi moi!